Se olisi taas lisää koodarien lyhyellä. Totta niin, F2. Mulla on tässä 20 minuuttia aikaa kuvata, että mä toivon, että tää demo ei olisi kovin pitkä, mutta tota niin. Ehkä tää kumminkin on, kun tää alkaa alkulämmittelystä. Siis tää on Wingman Overwatch. Mä oon aina luullut, että Wingmanit kattoo Valve. Onko sen tullut joku päivitys, kun mulla ei koskaan tullut mitään täällä? Ja oot olla aivi. Ja tyyli. Vaikka kovakaan sampuu. Kattoo niinku noita sille jännästi. Toi on. Aika pahasti kyllä loukkaa. Tää on kovin pitkä demo. Tää on itse asiassa tosi lyhyt. Mutta... mitä toi vihu tekee niinku leränkkää vaan se? Ja katso tää movementti ja crosshair placement. Mä lokkas tohon nyt tohon boksin. Tää jätkä tekee. Vähän tyy. Oo. Oh. Eikö toi CD onko nähnyt oikeesti tätä vai mikä ihme homma tää on? Yhtäkkiä lokkasta vaan päähän, eikä se ampu bodyi, mut sitten se lokkaskin päähän niinku. Helppo aimi. Se olikin... kyllä... ei kyllä muita oo. Ja näin.